Päivän voittajaksi. Hivos Winter Trail Night Challenge voittaja vuosimalliaksi. 2020 Otto Simo Saas. Mihin voitto ratkesi ja millainen taistelu teillä oli Jari-Pekka Lassilan kanssa tuosta kärkipaikasta Night Challenge matkalla? Tuo oli jo hyvä kamppailu, että siinä Lassila veti 9 kilsaa astia vauhtia. Sitten tuli semmoinen loiva alamäki, mä lisäsin vähän vauhtia siihen ja sitten mä huomasin, että heti tuli vähän ero. Niin mä jatkoin vaan, että oli aika hyvä tuntus siinä ja oli ollut jo muutama kilsan aika kevyttä mulle, niin mä ajattelin, että siinä on hyvä repästä. No niin, kyllä näin ja yöjuokseminen on sulle tuttua ja paljon yöviestejä juoksusuunnistuksesta Jukola ja Tiumiala, mutta onko kokemusta tämmöisestä yöpolkujuoksusta ja minkälainen fiilis tämmöistä kilpailua oli vetää? Sopiiko tämä suunnistajalle miten hyvin myöskin harjoitusmuotona? Tämä ei ollut kovin tuttu kisamuoto tämmöinen, mutta kyllä tämä sopii tosi hyvin ja itsellekin sopii polkujuoksu, niin oli kiva ja sun haastava reitti, että semmoinen tekninen, että suunnistelikin tosi hyvä. Mitä muuten tykkäsit fiiliksestä ja tunnelmasta, että olitte niin kaksi ensimmäistä miestä monesta paikasta ikään kuin avaamassa huomattisesti? Ei siellä kuule nyt Johan antaa semmoisen keskeisyyden, että juu, se on hankala miesten talent-kilpailu kolmonen ylittää maalilinja juuri. Eli juu, se on hankala miesten talent-kilpailussa kolmas aika 57.23. Kärjelle tuli reilu 3 minuuttia, miten nyt onkaan sinne päin, mutta otan Juhaa takaisin. Juuso Hakala, challenge kilpailussa 3. maalissa. No niin, siinä Bus Train Tourillakin hyviä tuloksia, joten Juuso Hakala saatiin maaliin täällä Timos Night Challengeissa. Jatketaan vielä pari sanaa Otto Simoseksen kanssa. Niin tunnelmasta tuolla reitillä, että olitte Laskelan kanssa kaksi ensimmäistä miestä siellä, menitte niin kuin yksin puhtaaseen metsään kärjessä, niin minkälainen tunnelma ja fiilis siellä oli vetää? Tosi hienoa, että porukka kannusti tosi hyvin siellä luotopisteillä ja oli tosi kiva juosta, että hieno tunnelma. Teillä leiri ilmeisesti jatkuu täällä viikonvaihteessa, eli samalla vähän harjoitusleiriä tästä kisailuvaiheesta. Joo, piti tulla tänne vähän hiihtämään ja näin, mutta täällä on hyvät suosuskelit nyt, niin muutama kainoharjoitus tässä nyt. Niin hyvä tulee. No niin, kiitoksia Antto Simmoselle ja ei muuta kuin kohti saunaa.